No niin, pelattiin naisten superpesistä Hyvinkään Tahko Pöytyän urheilijat. Matsi 2-0 Tahkolle, juoksut 8-2 ja 6-4. Lehdistilaisuudessa paikalla joukkueen ykköspalkinnot Marjas Veiholmi Pöytyältä ja Lotta Nummikari Tahkosta ja pelijohtajat Mika Lehto ja Marko Ruuskanen. Aloitetaan susta, Marja, niin kommentit pelistä ainakin. Lyöntikeli oli tänään ja hyvin näytti napsulla. Juu, ulkopeli ei ollut ihan samalta tasolla kuin meillä yleensä tämä nyt se viime pelissä oli. Ja sisäpeli ei oikein rullannut, tuli paljon koppeja ja ei päästy oikein edes kotiuttamaan hirveästi. Sä löysit kuitenkin hyvää lapalaakaa sinne pari kertaa, tyylikäs lyönti, että oliko tota katsottu paikka? Kyllä se oli hyvä paikka siellä. Hyvä, kiitti. Mitäs Lotta, kommentit pelistä? Tuli pari kärpästä ainakin ja kovaa painetta takakentälle annoitte. Joo, saatiin hyvin vetoja sinne taakse ja ulkopeli oli paremmalla tasolla mitä aikaisemmissa peleissä. Et peli pyöri hyvin. Mikäs fiilis joukkueessa oli ylipäätään, että pari tappio alla, niin mistä löytyi hyvä latinki tähän peliin? No, meillä oli hyvät valmistavat teille ja sitten tiedettiin, että vastustaja on aika samantasoinen kuin me, niin oli silleen hyvät fiilikset kaikilla ja ehkä pientä painetta, mutta hyvällä tavalla painetta. Ei mitään, onnittelut voitosta ja päästään pelaajat tässä loppuverkalla. Kiitti. No niin, viuhkavelhot jäljellä, niin mitä Mikki, kommentit pelistä? Tänään ratkesi siihen, että tai se voitti tänään, kyllä räpylä kesti ja meillä se ei ollut sitten sillä tasolla, että sillä olisi voitu voittaa. Kyllä se oli se suurin ongelma tänään ja sitten aina kun ne tuli jakso ne alkuun ne läpilyönnit, pisti se sen sisäpelikin siinä sitten, että meni yli yrittämisessä. Tuli sen takia huonoja palloa suomea ja pallo löytiin taivaalle. Kyllä mä näkisin, että siinä se suurin syy. Oletko sä kuitenkin tyytyväinen tuohon niin kuin yleiseen kulkemiseen, että siinä saatte tilanteita ja no, sillä syystä tällä kertaa tilanteita saa, niin ei saa ollenkaan. Mutta tosiaan ulkopeli oli se, mikä oli tänään se suurempi juttu. Mutta mitäs tämä viikko ihan hyvin meni kuitenkin, saatte voitto alle? Joo, saatiin se pää auki, että tuli ensimmäinen 3 pisteen voitto, että se on ihan ok. Kiitos. No niin, Marko, onnellinen mies varmaan. Taisi olla niin, pitkästä aikaa 3 pinnaa Tahkon naisten joukkueelle. No joo, viime kaudella ei tainnut tulla yhtään 3 pisteen voittoa, että totta kai niin kuin tyytyväinen ja onnellinen. Ja nyt ollaan kuitenkin 2 semmoista semi-hyvää peliä niin kuin osiltaan pelattu. Et sisäpeli ei ole rullannut niissä, mutta ulkopeli on ollut ihan fine yhtä vuoroparia lukuun ottamatta. Et nyt niin kuin, sanotaanko näin, että et huomattavasti ehjempi, että antoi nyt mahdollisuuden voittaa ja sisäpelikin sitten kulki, että kun saatiin se pää auki ja osuttiin palloon, niin nyt tuli niitä keskipallon osumia, mitä on vähän kaipailtu ja saatiin kopparille painetta ja sitten kun sinne kopparit joutuu vähän tekemään töitä, niin sitten monesti se tuurikin sitten sen jälkeen ansaitaan, että sitten saatiin niitä peräkkäisiä onnistumisia ja sillä tavalla peli haltuu, että tosi tyytyväinen. Jos pakko kysyä vielä kommentit Väistön Millan debyytistä, että rohkeasti nuori neitonen kehi ja kotiyleisö eteen tänne vihdin hiiden kirnuun ja millainen se esitys Millalla? No se oli ihan tietoinen valinta nyt tänään, että laitetaan tyttö semmoiseen paikkaan, missä on ennenkin pelannut ja on täältä lähtenyt ja sai pelata nyt ensimmäisen naisten superpesisottelunsa ja ihan hyvä, että kyllähän sinne yritettiin lyödä ja yksi vastustamaton kolmosraja lyönti meni läpi ja mun mielestä Milla pelasi ihan hyvän pelin ja ulkona varsinkin, että sieltä on kova peluri kyllä tulos tulevaisuuteen. Kiitoksia herralle ja Tahkon seuraava kotiottelu tulevana tiistaina Uudella Pihkalan stadionilla kello 18 ja vastaan asettuu Joensuun Maila.